Latvian keihäsmitali 10 vuoden tauon jälkeen. Sigismund Sirmaissin kultamitali Amsterdamissa. 2 saksalaista jäljellä. Julian Weber toisena. 83-71. Nick Thun johtaa. Vain 5 senttiä parempi tulos. Weber on valmis. Pudosetto on ihan yhtä hyvä kuin joku muukin. Ja aineksia rahkeita riittää vaikka kuinka pitkään kaareen Julian Weberiltä. Vieläkö pystyisi kääntämään tämän kultakamppailu itselleen sopivaksi? Kova huuto päällä, pitkä kaari on tulossa! 90! Weber heittää 90 viimeisellä ja siirtyy ykköseksi. Tämä riittää! Ei tarvi 5 senttiä laskea enää. Julian Weber heittää 90 metrisen viimeillä. 90-40 kisaennätys. Mistä tämä tuli? Julian Weber iskee 90 ja Euroopan mestaruuden. Oh, mikä kaari! Nimenomaan, mistä se tuli? Aivan käsittämätön kiskaisu. En kyllä uskonut, että tällaista tässä kohtaa nähdään. 90 puhki. Weber kysyy, että ootteko puhunut Euroopan keihään tasosta viime aikoina jotain. Voitteko puhua uudestaan? Ja tiesi heti, että nyt onnistu. Tuolla Steve Backley haroo hiuksia. Kisaennätys lähti vihdoin häneltä pois ja Weber nappaa Euroopan mestaruuden, paitsi Tumilla on 1 heitto jäljellä. Siinä on Tumilla vielä 1 heitto jäljellä, mutta nyt on kyllä melkoisen tekemätön paikka. Pitäisi pistää sen verran paljon metrejä lisää tuohon omaan ennätykseen, että se, jos joku olisi suuri yllätys, mutta olihan paukku Weberiltä. Mitä täällä tapahtuu?